Meillä on haastateltavana täällä professori Juha Varis. Juha, mikä on Green Campus? Green Campus, eli vihreä kampus, tarkoittaa kokonaisuutta, joka me rakennetaan tänne Skinnarilaan. Ja tämä kokonaisuus tulee rakentumaan siten, että meille tulee tänne tuuliturbiini, aurinkoenergiajärjestelmä ja sähköisiä ajoneuvoja, kuten sähköpolkupyöriä, sähköskootteri ja sähköhenkilöautoja. Miten tämä näkyy opiskelijan arjessa täällä? Se tulee näkymään hyvinkin monella tavalla ja ihan tällainen niin kuin fyysinen nähtävyys, toi tuuliturbiini, se on ikään kuin maanmerkki meidän toiminnalle ja se kertoo siitä, että mitkä on meidän painopistealueita täällä. Ja myöskin niin, että meillä on useita satoja opiskelijoita tällä hetkellä, jotka tekee harjoitustyötä, lopputöitä liittyen tähän vihreään kampukseen. Mitkä ovat sähköpolkupyörän etuja? No suurimmat edut on tietysti sen käytön vaivattomuus, että jos puhutaan tuommoisen 10-15 kilometrin työmatka- tai opiskelumatka pyöräilystä, niin vastatuulessa ja ylämäkeen ajettaessa, niin tänne sähkömoottori, jonka teho on 250 wattia, niin sen avustavan vaikutuksen huomaa kyllä selkeästi. Voisitko kertoa meille nuorille jonkun energiasäästövinkin? No joo, ehkä semmoinen kaikkia koskettava on se, että jos suljetaan tietokone aina silloin, kun sitä ei tarvita, niin vuotuinen säästö on laskettu, että se voi olla jopa 50 €.